on se vanehdin levy nyt, mikä se Jone kävi hakemassa. Ja se olisi tarkoitus nyt sitten integroida tähän sohovaan tänne, kun täällä on tämä arvokas sohva, kukkapurun suunnitteleva sohva. Ja äiti se aikanaan osti silloin, se oli nyt oikein modernin taiteen museossakin, on tänä päivänäkin näytteillä. Okei, tämä pitäisi pelastaa ja täällä nyt on... Täällä on nämä resorit vähän kun on kulunut, mutta pannaan tuo nyt toistaiseksi vanherinin lennalla on sinne hyvä, saadaan se hänelle vuori, kun hän palautuu sieltä Utajärveltä, sairaalahoidosta tänne, kotiin. Niin saapa tässä sitten pötkötellä tyttö ainakin hetken aikaa, katsotaan kun me saadaan tämä muutto valmiiksi, niin jospa se sitä helpottaa. Tuolla huomaa, tuolla on tavaraa meillä, no siellä on hyvä varastotila ollut, no se pitää purkaa sieltä ja sillä selvä. Siellä on vanha patteri, ihan tuli tämä patterikin on siellä pojille. Näin on tallessa pietty. Joo, tässäkin tämmönen pieni yksityiskohta. Se on integroitu kiinni tämä runkorakenne tästä sohvasta tänne, kun hän lähtee merenkään, niin se nämä rullailleen pitkin laivaa, niin kuin on huomattu. Huomattu joskus kovassa tuulessa, 28 myrskyssä. Joo, niin se on täällä, mä oon pannut ruueella. Ja... No, ne on syytä katsoa sitten, kun seuraava sohva tulee, että mitenkä se jossien tulee, mikä liet tulee sitten. Mutta kyllä ne on hyvä olla kiinni niin kuin liikkuvassa aluksessa, näin. No niin, täällä on ruvettu varmuutta maksimoimaan. Vähän silloin törkyä kertynyt, kun sairaana väki täällä laivalla. No niin, mutta nyt ne tulee siivottua. Siellä on pantu molemmin puolin nämä mutterilla jalat kiinni, että ei varmaan lähde. Hyvä näin. Se on merellä parempi olla kaikki hyvin. No niin, siellä on sohvasta viimeisenkin ruuit otettu sieltä irti nyt takkaa, että se siinä liikkuu nyt, kun tämä liikuttelee näin. Ja siellä on komia patteri, siihen voisi pojat vaihtaa tuossa sähköpatteri, niin vaihtaa tuo vesikertopatteri on paljon... Edullisempi sillä lämmittää, hyvää patterilla on aikoinaan kekehä se aikoinaan sen sieltä varastosta kaivottu. No niin, tällä tavalla alkaa tänään ole maanantai-iltana ja kello on jo kohta yli 8 tuojumen. Näin, se on hienoa huomata tämmönen innovatiivisen suunnittelijankin arkkitehti tuo ratkaisu, kun se on tehnyt tämän näin koottavaksi tämän sohvan, vaikka on putkirunkoinen, mutta... Tuo itse rakenne tuossa, mutta tuolla on kuitenkin, tuollakin katsotaan, niin tuolla taustalevyssä on mutterit, että nehän saa kans pois siitä, niin tämä saa niin kuin pienempään tilaan tuon kuljetukseen. Meillä vaan tapahtui itsellä, me tuotiin, se oli tää rakenteella sillä lailla, että tuotiin se tuosta ikkunasta. No se olisi tietenkin, kun olisi nuosilla voksanut päästää jo pois siitä, mutta no nyt siinä on vähän oppia ikää kaikki näin. Joo, aletaan ottaa uutiset, sieltä tulee nyt, puoli 9 lähestyy ja no siinäpä se nyt ottaa, mä vielä katson sitten tuo vaneri, jos mä siihen tueksi, että jos se Leena sieltä pääsee sitten tuota huomenna vaikka kotiutuu, niin siinä on hyvä sänky, kun pannaan uusi paatia siinä. Kovia odotuksia kohdistuu tätä, mutta saan Leenalle huomiseksi tähän sänky valmiiksi, tämmönen tukilevy tänne alle, että se nuussa retku voi nuussa retkuttaa. Pientä integrointia pitää tehdä tässä. Tämmöisiä on vielä 20 vai onko se 29? Niinkö se kello vai onko tuo jo 10 kohta? No jo lokovaa. Kovia odotuksia kohdistuu tätä, mutta saan Leenalle huomiseksi tähän sänkyn valmiiksi tämmönen tukilevy tänne alle. Se nuussa retku voi nuussa retkuttaa. Pientä integrointia pitää tehdä tässä. Tämmöisiä on vielä 20 vai onko se 29? Niinkö se kello vai onko tuo jo 10 kohta? No jo lokova. 21.48 on kello ja nyt mä sain tähän tuo vanerilevy jotenkin tuolta integroitua siihen silloin. Titeä saata tuonne koloja sun muita ja nyt pannaan tähän nämä tynni. Jospa siinä nyt teos sitten pannaan nuo sivutynnyt vaikka huomenna, niin no Leenalle sitten nämä sivuun pannaan nuo siihen, niin se täyttää nuo välit sitten. Näin, niin siinä on Leenalle sitten sänky. Tätä ei mikäpä se tässä on hyvä nukkua, tämmöisä sänky. No, onko siellä on hyvä silloin, nyt en tämmönen joustovan eri sitten, mikä tulee, että se pääse painuu aivan tuonne alaan. No niin, tämmönen tuli tästä, katsotaan sitten huomenna, pitääkö sitä...
Tätä sitten vielä pientä viilausta, mutta kun ei raaski, se on kukkapuron suunnittelema nahkasohva. Se on arvokas sohva tuo. Ja samoin tuolla tuo penkki, tuolla laatikolta alla tuo tuoli. Ei niitä viti ihan hylkiempaan. Hyväpä. Kyllä niitä hyvää tulee näin. Meillä on ruudun aikaa, sillä mennään. No siellä on nyt pantu nämä sivutynnykin. Sivukkilaitos, ei ne ole kunnolla vielä, vaan on paha siinä vähän malliksi. Näin on, joo. No niin, 10 uutiset täällä menne. Tää ruveta katsoa. Me tän olla 2, saadaan mä laitettu aina sen vaneria. No niin, ja siinä on nuo kuitenkin patjakki, vaan siihen pitää panna tuon päälle oikein semmonen tasainen yksi patja. Sitten niin se on ehkä parempi siinä, että jos se lennä sieltä huomenna jo pääsisi kotiin. Näin se on toivottavaa, mukava se on. No tuota paistaa vähän päivä tuota, kun se ei ole oikein pate integroinut kunnolla tätä. On pitää nämä muokata hyviä, enkä mä oon noita nyt pitää no ite nämä sisukset tässä vähän myllätä ja kaikkia. Näin se pitää jo, mutta hyvää, kyllä siitä hyvää tulee.